No niin, ja nyt pelattais Ace of Spacea. Tässä on tämmönen kaunis linnoitus. Kuten näette. Ja siellä tulee zombi. Aa. Ja se hoidettiin. Terve isä. Oi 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 oi. Ai mä hoitelin sen yhden. Jän. Mä hoitin kaksi. Winning. Nyt on kyllä FPS aika pienellä. 20 vaan. Tuliks ne kaikki tänne? Tietysti. Ja meitä puhuttiin, täällä... että ne ollaan tässä vaan. Nonnii. Nonnii, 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 ei kiva. Tämä... Mulla enää 6 panosta, sekä ei oo yhtään kiva, mun pitää vähän säästöjä. Oi, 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 oi. Hauikko käteen, poika. Joo, joo. Siellä se menee. Tossa noin ihan hyvin. Houju. No. Pitäis ampua vähän. Näijäkin poju. Oho, mä tipun avas. Apua. Ei selviydy. Varo sun takaa. Oi, ja kill. Ui, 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 mulla tultiin takaa. 15 elämää. Jos mä en olisi ottanut sitä elämänboksia, niin mut tultais... Mä olisin kuollut. Se on hyvin jännä. On se. Kuuhpanosta, mihinkö mä käyttäisin? Nyt kyllä tuhoa ihan koko paikakohta. Kuolit se. En, vielä mä oon täällä. Entäs sinä? Mitäs sinulle kuuluu? Mä oon täällä vaan auottaa. Mitä? Nyt mä tuen! No, toi jumissa tää muu zombie. Ei, oi, mitä? Se on hoidettu se. Mä oon pärjännyt. Viis enää. Mitä, onko sut hoidettu? Joo. Totemi tode on ensimmäisen zombie. Ensimmäisen? Mitä sä puhut? Varoituksen sana. Minä tulen sinne. Headshot, headshot, headshot. Headshot, headshot. Ette saa ikinä mua kiinni. Okei, te saa. Hyvin pian. Nimittäin kun me juokse täyttä vauhtia. Nyt on näkö etäisyys. Ei, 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 ei. Yes! Nyt et mä nähän kun suu. Susta ei olisi vaan verta se pyöksi. Toi on oikein tosi hyvä innoitus, pakko myöntää. Tuo lentää, ottakaa kiinni, ottakaa. Katsotaan mitä se on. Missä sä oot? Tässä oli haudan päällä. Haudan päällä, että se kuolisi. Ihmeen kaveri. Kapteella on. Kato mä sut. Anneksi, ne pakko jo. Ja se on viimeinen tuo. Oh, kyllä oli hyvä.